Mika Toivola, vedotaan vähän näitä uusia hankintoja ja joukkojen rakentamisen tilannetta tässä, niin aloitetaan näistä vanhemmista hankinnoista, mitä tuossa aikaisemmin on tullut, niin Jiri Pärssinen, minkälainen potentiaali tästä kaverista löytyy? Kyllä me uskotaan vahvasti siihen, että kahden vuoden sisään tulee ottaa meillä ison ruudun meidän pakkipäässä, että on semmoinen niin kuin moderni, nykyaikainen, hyvä, hyvin liikkuva, kiekollinen pakki. On aika hyvä runko, että vielä kun saa lihaa sen rungon ympärille, että pärjää niin kuin kamppailupelissä, niin tulee varmasti pelaa meillä liigassa. Aika näyttää sitten kuinka iso ruudussa, mutta hiljaa hyvä tulla. Eetu Liukas sopimus tehtiin aika aikaisessa vaiheessa. Siihen on varmaan aika tyytyväinen, kun katsoo kevättä, minkä hän pelasi. No kyllä joo, hän on vähän semmoinen niin kuin pitemmän tarkkailun kohde, että hän tarkkailtiin jo tuossa joku aika, joku vuosi taaksepäin ja nyt sitten kulminoutu se hetki, että lähestyttiin hän niin kuin vakavasti sopimuksella ja molemminpuoliset intressit kohtaiset. Erittäin tyytyväisiä ollaan, että oltiin ajoissa liikkeellä ja saatiin hänet tänne. Minkälaiseen rooliin Eetu on tulossa? No kyllä mä uskon, että ei yritetä napata heti kuuta taivaalta, mutta varmasti tulee niin kuin ole meille tärkeä pelaaja ja saa isot peliminuutit. Ja aika näyttää sitten, että kuinka paljon ylivoimaa, kuinka paljon alivoimaa, mutta tulee olemaan meille iso palanen kyllä ensi kauden joukkuetta. Tenho Vuori, minkälaisia näyttöjä tryoutilta odotetaan ja mitä erityisesti tryoutilla seurataan hänen osalta? No hän lähtee haastamaan näitä meidän laitureita, jotka niin kuin on tällä hetkellä rankingissa häntä niin kuin hänen yläpuolellaan ja aika näyttää sitten, että mihin rahkeet hänellä riittää ja minkälaisen roolin sitten ottaa. Että pelitaidot, fysiikka kyllä riittää, luistelu on se mitä hänen kohdallaan halutaan niin kuin tarkkailla, että onko se riittävällä tasolla heti tuossa syksyllä sit siihen, että pystyy liikaa pelaamaan. Minkälainen on nykyään liigan tryout tai mitä liigassa yleisesti tryoutilla seurataan? No kyllä me haetaan tietysti sitä, että onko se paikka, rooli, mitä on kaavoiteltu, onko se oikea. Ja halutaan sillä tryout-jaksolla varmistaa se, että jatkossa niin kuin me saadaan mitä häneltä halutaan ja hän saa mitä on tullut seurasta hakemaan. Että sillä halutaan sellainen varmistus siihen puoli ja toisin. Kerrotko hieman Tapiosta, minkälainen pelaaja on ja minkälaisilla vahvuuksilla, onko tarkoitus, että pelaa liigassa ensi kaudella? Tapsa on ollut meillä U20-joukkueessa kasvamassa muutaman vuoden ja nyt te aika on kypsä siihen, että ruvetaan katsoa hänelle miesten otteluita. Harjoittelee liigan mukana, varmaan ensi kaudella lähtötilanne on, että ensimmäiset pelit tulee U20-pisissä ja sitten meidän yhteistyöseura Forssassa. Ja sitten aika näyttää, että millä aikataululla hän sitten saa sen mahdollisuuden ja yrittää murtautua sitten meidän liigajoukkueeseen. Eskil Wold tässä on todella lupaava nuori pelaaja, tehnyt kovaa jälkeä Norjassa pelatessaan pääsarjassa. Mitä voi odottaa, kun sieltä hyppää liigaan? Totta kai sarjat on erilaisia, mutta sitten täytyy ajatella myöskin, että se ei ole sen pelaajan vika, että hän on toistaiseksi pelannut Norjassa. Nyt hän lähtee hakemaan uralleen niin kuin selkeitä steppiä eteenpäin ja uusia haasteita. Ja nyt puhutaan niin kuin todella niin kuin taitavasta, huippulahjakkaasta kaverista ihan Pohjois-Amerikkaa myöten, että kyllä ollaan tosi niin kuin tyytyväisiä ja odottavaisin mieli, että hänet saatiin tänne. Liian nopeasti ei liian aikaisin kannata niin kuin odottaa ja antaa, että totta kai meillä on kahden vuoden sopimus. Heti pelin pitää syksyllä käydä niin kuin kaikilla muillakin, mutta tässä tilanteessa puhutaan semmoisesta kaverista, että varmasti pystyy täyttämään sen roolinsa, mutta maltti on valtti. Täällä ei ihan hirveästi tämän Norjan pääsarjaa seurata, eikä katsota, niin voitko vähän kertoa, että minkälainen tämä pelaaja on? No erittäin taitava käsistään, lukee todella hyvin peliä, hyvin semmoinen niin kuin piste, maaliahne pelaaja. On nuoresti ja sitä huolimatta nyt esimerkiksi Norjan A-maajoukkueessa pelasi kakkosylivoimaa. Toisaalta me puhutaan vielä kumminkin nuoresta kaverista, että ehkä se fyysinen valmius sitten pelata niin kuin Norjassa on kumminkin ykkös-kakkoskentät maajoukkueessa on ihan KHL-tason pelaajia. Ehkä semmoinen fyysinen valmius ei ole vielä ollut siinä niin kuin tavallaan sillä tasolla, että olisi sen ruudun ottanut, mutta nyt me lähdetään siitä, että meillä askeleet menee oikeaan suuntaan ja hän tulee olemaan meille iso pelaaja. Minkälaiseen rooliin tulee?
No lähtötilanteessa keskikaistalle, valmennus sitten tietenkin katsoo, että onko aika kypsä siihen heti alusta vai ei, mutta keskikaistalle. Ja meillä on tasaisesti tarkoitus hakea ratkaisuja neljän kentän voimin, että valmennus katsoo sitten, mikä se kenttä on ja ketkä on ne ketjukaverit. Steve Moses, todella kova pelimies ja maalintekijä, voittanut muun muassa KHL maalikuninkuuden. Mihin rooliin tulee ja mitä odotat Stevelle? No hän on erittäin hyvän pelaaja kylässä liikaa, että se on niinku selvä asia, että tulee meille totta kai ykkös-kakkoskenttään tekemään ratkaisuja ja varmasti tulee tekemään tärkeitä maaleja ja tuo meille lisäulottuvuuden tuohon ylivoimapeliin. Erittäin hyvä liike ja hyvä laukaus, hyvä pelinluku, maaliahne pelaaja, osoittanut niinku taitonsa, että pystyy maailman kovimmissa sarjoissa tekemään tulosta, niin kyllä me otetaan sitä häneltä täältäkin. Kysyit Juusoltakin hänestä, niin he pelasivat viime kaudella samassa joukkueessa, niin mitä Juuso kertoo? No nyt vähän tietysti sisäpiirin tietoa, että kaikki ei voi julkisuuteen paljastaa, mutta varmaan kertoo sen, että hän nyt Steve meille ensi kaudeksi tulee pelaamaan, mitä lausuntoja sitten muitakin asianosaisilta, että kaverista on aika tarkkaa selvitykset saatu tämänhetkisestä tilanteesta ja tämänhetkisestä pelistä, että kyllä me odotetaan todella kovaa panosta häneltä. Samaan syssyyn julkaistiin valmennusta. Aleksis Virtanen U20 liigan mukaan. Kerrotko hänestä vähän? Vähän nuorempi kaveri ollut meillä vähän näkymättömämmässä, mutta tärkeässä roolissa niin kuin seuramaalivahtivalmennuksessa. Ollut Lehtola Juhan koulutettavana tuossa muutaman vuoden ja nyt aika on kypsä siihen, että pystyy Juhan saappaat on totta kai niitä on. Pitää olla kova kaveri, että ne pystyy täyttämään, mutta nyt aika on kypsä siihen, että Aleksis ottaa sen roolin. Fysiikkavalmentajaksi Matias Sarvela, mitä osaamista häneltä löytyy ja mikä teki sellaisen vaikutuksen, että hän sopii kerran? No kyllä hänellä on kova kokemus niin kuin ammattilaissarjoissa toimimisesta ja ammattilaispelaajien kanssa toimimisesta. Hän tietää niin kuin ihan kansainväliselläkin tasolla sen, että mitä nykypäivä huippujääkiekkoilija, mitä ominaisuuksia vaaditaan, miten niitä pitää harjoituttaa. Ja sitten ihan puhtaasti, mikä mulle aina henkilökohtaisesti on ehkä se tärkein asia, niin ihan puhdas faktinen ammattitaito on sitä luokkaa, että ollaan erittäin tyytyväisiä, että saatiin huippuosaaja kaikilla mittareilla niin organisaation mukaan. Mikä sellainen valmennusporukka meillä tässä nyt on kasassa? No kyllä meillä on hyvä eteenpäin pyrkivä ja mikä on mun mielestä hieno asia, että jokaisella pestillä meidän valmennustiimissä niin kaverilla on halu oppia lisää ja kehittää HPK tai kehittää itseensä valmentajina, niin mä uskon, että se tuottaa kovan tuloksen. Miltä näin yleisesti näyttää tilanne joukkojen rakentamisen suhteen näin toukokuussa? No mun mielestä aika hyvältä sillä tavalla, että maailma vähän muuttui tuossa osittain niin kuin kaikkien mielestä ikäväänkin suuntaan ja se muutti osittain sitten tätä jääkiekkoaikataulua ja jääkiekkomaailmaakin. Ja siihen tehtiin vähän sitten meilläkin aikataulullisia muutoksia. Nyt ollaan tässä tilanteessa. Hyvä, että näin tehtiin. Nyt on saatu hyviä pelaajia ja muutama paikka vielä jäljellä, jotka sitten niiden pelipaikkojen mukaisessa aikataulussa sitten täytetään. Minkälaisena näet tämänhetkisen joukkueen? Miten kuvailisit? Minkälainen nippu on kasassa? No meillä on ratkaisuvoimaa. Meillä on hyvin paljon niin kuin sopivia pelaajia ikänsä suhteen siihen, että heillä on vuoden kahden sisällä tulossa varmaan niin kuin se uran parhaat kaudet ja monen pelaajan kohdalta sitä odotetaan jo ensi kaudella. Sitten meillä on kokemusta ja sitten meillä on kyllä tosi lahjakkaita nuoria haastajia tulossa sieltä taustalta ja kilpailemassa siitä peliajasta. Ja kyllä viime kausi osoitti sen, että meidän vahvuus on se, että me pystytään illasta toiseen pelaamaan tasaisesti, kurinalaisesti, neljän kentän rytmillä. Ja coachit sitten katsoo sen pelistrategian aina vähän illan mukaan ja vastustajan mukaan ja sitten totta kai se HPK on oman pelin mukaan, mutta kyllä me lähdetään vahvasti siitä playoff-paikasta pelaamaan ja ilman mitään ihmeellisiä loukkaantumismurheita, niin uskon, että joukkue taistelee vahvasti kuuden joukkoon menosta. Kiitoksia, Mika. Kiitos.